Hello. Tämä, mitä me ollaan nyt tekemässä, poikkeaa täysin siitä, mihin alalla on totuttu. Tällaista, mitä me ollaan nyt tekemässä, niin mun käsittääkseni kukaan muu ei ole koskaan tehnyt. Stalatupe on yksi maailman isoimmista ruostumattomien neliö- ja suorakaideputkien valmistajista. Valmistus on pääosin Lahdessa, mutta Lahden lisäksi meillä on tehdas myös Puolassa ja sitten meillä on myyntiyhtiöitä ympäri maailmaa. Idea tämän koko tuotannon tekemiseen lähti siitä, että me mietittiin keinoja, että miten me voitaisiin tavoittaa mahdollisimman iso joukko suunnittelijoita pitkin maailmaa. Et nyt pitäisi keksiä jotain uutta ja tehdä asioita isommin. Paitsi näkyvyyttä ja huomionarvoa, niin myöskin haluttiin lähestyä vaikeita, joillekin ihmisille vähän tylsiäkin asioita, viihdyttävällä tavalla. Idea siitä, että me pyydettäisiin nimenomaan Jamie Heinemania mukaan, tuli siitä, että Jamie Heineman on yhteistyössä LUTin kanssa. Todennäköisesti hän viettää aikaa Suomessa. Markkinointijohtaja Petra otti yhteyttä sähköpostilla. Lähetin ensimmäisen viestin, niin mä ajattelin, että ei se varmaan koskaan vastaa. Mutta hän vastasi samana iltana. Hän oli kiinnostunut meidän materiaaleista ja meidän yrityksestä. Ja sitten mä vastailin niihin kysymyksiin. Ja siitä lähti meidän kirjoittelu, että me oltiin niin kuin kirjekavereita. This kind of stainless steel is just really nice. It's durable instead of a greasy common steel from a, you know, steel factory or something like that. I like the product and I've enjoyed working around it. I've enjoyed seeing how it's made. Take one, almost in the bag. Täällä on kouluryhmä paikalla. Putkea ja kiiltävää pintaa. Inspira Creative on lahtelainen videotontoyhtiö. Me tehdään videomarkkinointia yritysten ja kuntasektorin käyttöön. Inspiroiva ja Stalatupen yhteistyö on alkanut jo useampia vuosia takaperin. Näiden projektien parissa Stalatupella ollaan tehty muun muassa erilaisia animaatioita sekä nyt tämän tuotannon myötä myös videotuotantoja. Meille oli ensisijaisen tärkeää, että se tuotantokumppani on semmoinen, että yhteistyö sujuu ja on semmoiset vilpittömät rehelliset välit. Yllättävän hyvin se meni. Niinpä me päädyttiin sitten hyvän kokemuksen perusteella Inspiroivan kanssa tekemään tätä yhteistyötä ja oli ihan älyttömän hienoa huomata, kuinka Inspiroivan porukka otti tämän niin kuin omakseen tämän projektin ja se oli niin kuin meille jokaiselle vähän semmoinen kunniakysymys, että tästä tulee hyvä. Pekka on hyvä. Pekka on kova äijä. Pekka rupeaa. Ihan eka kerta, kun mä kuulin, että on keksitty tämmöinen hahmo tähän kuin Pekka. Niin samalla se oli mun mielestä hyvä idea, mutta samalla mä ajattelin, että apua, että meillä on niin tiukka aikataulu, että mistä ihmeessä tämmöinen Pekka mahtaa löytyä. Tämä Pekka, joka tavallaan edustaa Stalatupea ja sitten toisaalta ehkä tuo sitä huumoria tähän mukaan. Finnish bloke. Hän ei paljon puhele, mutta sen mitä Pekka puhelee, niin hän puhuu asiaa. Hei! Sinua etsinkin. No kyllä me tämän projektin aikana käytiin myös tämä käsikirjoitus moneen kertaan tuotantoryhmän kanssa läpi, että ne kaikki tekniset yksityiskohdat tulisi jollain tavalla ymmärretyksi. Ja sitten kaikissa näissä kuvauspäivinä niin siellä oli joku tekninen henkilö mukana. Ja ne tulokset, joita me siinä tuodaan esille, että ne on myös oikeita. Eli ei haluttu lähteä manipuloimaan yhtään mitään, vaan olla niinku rehellisiä siitä, että miten me näissä testeissä sit onnistuttiin. The tests have been interesting in that they've confirmed a lot of the things that I've experienced working with these metals. It really is an exceptional product I'm proud to be associated with. Tekniset haasteet liittyy turvallisuuteen. Me ei aina pystytty pitämään työryhmää siellä, missä olisi ollut kaikista kuvan puolesta edullisinta. Se, minkä takia pidetään suojalaseen. Ja sitten esimerkiksi tässä nostotestissä oli tosi tarkat kriteerit tämän nostofirman ja turvallisuuden puolesta. Nämä piti ennakkoon testata, että ne täyttää tietyt turvavaatimukset. Catering saa! Kaksi catering! Ota sinä catering! Älä Emille kuittaa. Hienosti otettu. Hienosti otettu. I had one job and I failed miserably. So we have arrived at our first location, the Hydraulic Press Channel. Siellä Laurin pajalla oli mahdollisuus
prässätä näitä meidän putkia niin, että siinä näkee myöskin kilomäärät. No, Lauri laboratoriossa on käytössä se prässi, jossa voimissa puhutaan kilonyyttoneissa ja sitten Lutin prässissä puhutaan meganyyttoneista. Aivan järjetön luku, mitä sieltä Lappeenrannasta saadaan. Siellä pystytään käyttämään semmoisia voimia, mitä ei ole missään muualla niin kuin mahdollista käyttää. Se, kun Tampereella oli se ensimmäinen kuvauspäivä, niin mun täytyy sanoa, että mua jännitti ihan hirveästi. Että mulla oikein mahassa oli miljoona perhosta. Ja sitten ainakin henkilökohtaisesti Jamie Hyneman oli mulle semmoinen ihminen, että en mä koskaan tavannut ketään noin kuuluisaa ihmistä. Työskentelyt Jamie Hynemanin kanssa jännitti mua etukäteen ihan kauheasti, sen takia kun hän on käytännössä ollut mun lapsuuden idoli. Kaveri, jota on seurannut telkkarissa ja eri videoissa jo aikaisemmin, eli aivan mahtava tyyppi, tosi maanläheinen, ottaa kaikki huomioon. Oli todella miellyttävä työskennellä hänen kanssaan. Hän on jäätävä ammattilainen. Ollaanko me nyt niin sanotusti isolla kirkolla? Me ollaan varmaan aika isolla kirkolla. Aika hurjaa. Syy siihen, että me jouduttiin lähteä Espanjaan asti testaamaan näitä putkia, on siinä, että sieltä löytyy fasiliteeteiltä maailman johtava testauslaboratorio. Tämä on varmaan kuitenkin ihan... Joo. Tämä on ihan sairaastikkaa näin. Kato. Me ollaan tultu kanien valtakuntaan. Ruohometsän kanssa lives here. Be aware. Tällaiselle reissulle lähdetään totta kai aina vähän pienemmällä kuvausryhmällä. Niin jouduttiin tekemään asioita vähän eri lailla kuin tehtiin nyt muissa kuvauspäivissä Suomessa. And Mark. Näistä kaikista haasteista, rajallisesta työryhmästä, rajallisesta ajasta, kuvausrajoitteista, lennossa taktikoimalla, niin saatiin siitäkin lopputuloksesta tosi hyvä. Mitä kaikkea saadaan kerättyä tämän päivän aikana? Kyllä, tämä on kaikki tässä eri torni. Meillä on Inspiroivalla Lahdessa tämmönen reilu parisataaneliöinen studiotila. Ja seuraavaksi vuorossa Pekka Hällalla on meille kotiviini. Mikä tarjoaa mahtavat puitteet siihen, että me voitiin lavastaa muun muassa useampia lokaatioita. Ota tosiaan reilusti vaan aikaa siihen työntekoonkin aluksi. Se, että me pystyttiin lavastaa ne meidän oman katon alle. Se loi tosi paljon joustavuutta ja takas meille mahdollisimman laadukkaan lopputuotteen tekemisen. Idea tähän porassen nostoon vahvasti lähti kyllä niin kuin Jamie Hynemanin ja Petran ideoinnin myötä. Kun istuin omistaja Jukka Nummen vieressä, syötiin siinä lounasta, niin yhtäkkiä tuli idea, että mites Jukka, sulla on Porsche siellä autotallissa, että lainaisitko sitä. Hän oli ihan mukana tästä, että hän oli valmis niin kuin laittaa Porschen peliin, koska luottaa Stallatupen tuotteisiin ja meidän tekemiseen 100%. Inspiroivan kanssa tekeminen oli oikeinkin luontevaa ja vauhtia ainakin riitti. Että... Tosi hienoa yhteistyötä kaikilta osapuolilta. Siellä ei ollut mitään turhaa sähellystä ja kaikki teki sen ennakoidun suunnitelman mukaisesti ja asiat eteni aikataulussa. Kaikki oli todella ammattimaisia ja hommat meni niin kuin juna eteenpäin. Tämä sarja on kerännyt niin kuin pelkästään positiivista ja hyvää palautetta. Että videoita on pidetty tosi hauskana. Tästä tulee niin hyvä. Toivottavasti Pekka nähdään vielä tulevaisuudessakin. Yes. Pekka tulee ilman muuta näkymään meidän markkinoinnissa myös jatkossa. Ei me Pekasta luovuta. Tätä ei nyt vaan mitenkään voi enää jättää tähän. Is this your first time being mic'd up? Yes, mic'd up and also franked up and all kinds of first named up. Yes. You're gonna do fine. Thank Don't you. Worry. Thank you very much.